Elikkä tosiaan TV5-kanavana julkaisi tämmösen Mustaa Juliasta aika kyseenalaisen ja mahdollisimman paksun kuvan antavan tämmösen dokumenttiin ilman meidän lupaa. Paksun? Paksun. Minkä paksun? No mahdollisimman paksun. Lihavan, mutta mä oon laihtunut nyt. Julia on tosiaan laihtunut 12,79 kiloa. Eli hän on tosiaan laihtunut ihan hurjasti, niinku tästä kuvasta näkee. Se näkyy päästä varpaisiin, varpaista päähän, jaloista varpaisiin jalkoihin ja kaikki. Ja nyt mä oon sitten parempi ihminen. Oleks mä nyt joku parempi ihminen, kun mä oon laihtunut tänne? Ei tietenkin Julia ei tietenkään, ei se sitä tarvitse, ei se ihmis muuta sillä tavalla. Ei niin. Ehkä nyt ulkoisesti vähän, mutta siis tässä on tosiaan Johanna Tukiainen tässä taustalla kommentoija. Julia. Julian uutta luukkia. Julialla on makea tämmönen prinsessamekko ja tosiaan Julia on laihtunut huomasti ja se tosiaan näkyy, että Ponsa! Hei nyt. Okei, hei. Voi nyt koira. No hei, nyt tarvii lopettaa kuvaa. Me siivos. Meidän tarvii lopettaa nyt kuvan niinku koira paskan siis matolle. Ei siivota, laita vaan lehtiä lattialle. Koira on kalkas matolle. Tarvii laittaa Pontso tälle joullasdietille. Diabetes. Sillä laihtuu. Tässä on Ralph Lauren. Tosi hyvä. Tässä on tämmönen strawberry and champagne. Ja tää on Mango Temptation, että tää käy tosi hyvin potkun kanssa. Tosiaan Johanna Tukiainen on tässä taustalla myös puhumassa, kommentoimista. Ja sit tää on tosi hyvä tää Body Mist. Tää on tosi hyvä. Tää on daiquiri. Maistuu ihan daiquirille. Haluatko vaan? Tässä ei ole paljon sokeria. Johanna haluatko? Tää on strawberry and champagne. Älä nyt. Strawberry and champagne. Älä nyt juosta, hyvä ihminen.